Moi, mä olin tänään tuolla uudessa Kallio Litlis 4. linjalla. Mä vien teidän nyt lennolle sinne, miltä siellä näytti. Mun mielestä se oli aika makea Litli. Ehkä yksi Suomen hienompia, missä on käynyt. Et tässä on 4. linja. Rakas kalliolainen. Kyllä tuntuu mukavalta. Ja autoparkki, sitä arvostan. Tossa miltä se on näyttänyt ennen. Ja ihan perus heviosastohan se siinä. Ja tosta oikealta nyt tultiin sisään. Ja siellä oli ilmapallot vastassa. Ja joku jäpä käveli tosta noin. Toivottavasti kukaan ei tunnista sitä. Kanervia oli. Ja sit tossa on noita protskujuomia, korppuja. Ja tää, kuulkaas tää paisto-osastohan on Litlin semmonen yksi hieno juttu. Ja siellä on cheeseburgereita. Mä en niin huono nyt vaimo kertoa, että siellä on cheeseburgerit maistoi, jotka sanoi, että en maistanut, kun en huomannut. Tosiaan snack-osasto, mehuja, perusjauhelihahommat ja muut ja tuorelihat. Sitten tuossa on void, sitten alkaa liha-osasto, tuossa on kuplavedet. Kuplavedet, se on hyviä ja halpoja. Tuossa on karkkia, oli karkkiosasto, juustot ja lihat loppu tohon. Sitten alkoi tässä tää vauvahommat. Ja tossa on vaipat ja maitotuotteet, tossa oli ihan oikeat maidot. Sitten täällä oli lisää noita pakastimia tai noita kylmäkaappeja. Sitten oli tää Lidlin keskikaista, mikä oli mun mielestä hieman outo. En aivan ymmärtänyt, että se on ihan tommoinen nykyään. Tuolla oli pakastehommat tuolla perällä jäätävän hyvää. Hehehe, hyvä vitsi. Tämä keskikaista oli siis pelkkää vaateosastoa. Mä menen seppälä, jos mä haluan vaatteet. Mä haluan Litliin nimenomaan, että siellä on niitä porakoneita ja maaleja ja erilaisia kaapeja ja muita. Ja tossa oli pesuaineet, sitä ennen oli koiran ruuat ja muiden kielemiket ruuat. Nämä kassat oli musta aika kiva. Tässä oli vielä toi keskiosa. Mut siinä se oli. Kiitos teille. Nyt alkoi uudestaan. Katsii mennä tuohon Litlin 4. linjan Litliin.